Huomenta. Mitäs te täällä itkette? Me halutaan käydä siellä Almantien itkumuurilla. Sinne on pitkä matka. Jaksatteko te käydä sinne asti? Joo, jaksetaan. Kysy vaikka isoveljeltä. Tämä on Big Brother. Kaikkien on vaihdettava patterit kelloihinsa. Pannuhuoneen ovi on nyt auki. No niin, vauhtia sitten. Tervetuloa mukamme matkalle Almantien itkumuurille. Toivottavat neiti Miss Paikatime, Herra Hauk ja Mr. Pink. Ja ei kun matkaan sitten. No niin, nyt käännymme Almantien pohjoispäähän ja kuljemme läpi viime vuosituhannella rakennetun historiallisen alueen, jonne ensimmäisenä saapuneet uudisasukkaat raivasivat metsään tontipaikan ja rakensivat talonsa, joita paikalliset kylän ystävälliset alkuasukkaat kävivät hiljakseen tutkailemassa. Lähes kärrypolkua muistuttava tie muodostui vuosikymmenien aikana hyväksi ja rauhalliseksi kulkuväyläksi alueen asukkaille. Mutta asetuksen lähialueilla lisääntyessä monet alkoivat käyttää Almantietä läpiajoväylänä työ- tai huviajomatkoillaan. Sitähän ne alkoi tienvarren asukkaiden itku ja hampaiden kivistys. Eihän se käynyt, että ventovieraat peltilehmiineen tunkeutuvat reviirilleen. Ja tien molempiin päihin hankittiin alueen läpikulun kieltävät liikennemerkit. Mikään ei kuitenkaan auttanut eikä muuttunut. Kunnes kunnan uudessa tiesuunnitelmassa Almantien eteläpäähän rakennetaan liikenneympyrä, johon Almantieltä on vain kevyt liikenneväylä. Sekään ei estänyt mopoilijoita, vaan vauhdilla mentiin nurmikoksi aiottua reunusta sinnettä ylös ympyrään. Ja tien päättyminen piti rajoittaa kunnon betoniesteellä, jota nyt olemme tässä lähestymässä. Ja tässä se nyt on, koko massiivisessa olemuksessaan. Hyvältähän se näyttää. No onhan se mahtava. Oliko se pakko tehdä nuon korkea? Pääseekö siitä edes muuttolinnut ylitte? Muuttolinnut kiertää tuolta Mustasaarentien kautta niin kuin mopoilijoidenkin pitää. No niin, sen kun näkis. Mutta onhan tää hieno. Mutta onkohan nyt kärpästä ammuttu tykillä? Mutta minkäs teet? No niin, on se nyt nähty. Lähdetäänpä kotimatkalle. Pimeä kellari kutsuu. Kiitos, kun jaksoitte olla mukana. Toivo, neiti, Miss Aikatain, Herra Hauk ja Mr. Pink.